Van Helsing on Steppen Sommersin ohjelma tuottama käsikirjoittama satiirinen toimitus yhteen kauhuelokuvan vuotta 2004. Mulla on tää elokuva, tää yhtä hyvä kuin Twilight-elokuvasarja, mutta tääkin on vampyyrielokuva. Ihan lyhyt kuvaus, juoni, mutta mä en kerro ihan kaikkea, koska mä en nähnyt tänne ja muistan kaiken ulkoa, mutta mä en halua kaikkea kertoa, koska jos te haluatte joskus nähdä tämän, niin mä en kerro vaan, mitä se tapahtuu, niin se on ihan tylsää. Joten ihan lyhyt kuvaus vaan. Vuoden 1887 Transylvaniassa tohtori Frankenstein herättää hirviönsä henkiin apulaisensa Igorin kanssa. Ja kreivi Vladislav Dracula avulla Dracula tappaa Frankensteinin paljastettua auttaneensa tätä vain, jotta hän voisi käyttää hirviötä herättääkseen henkihämmät epäkuolleet lapsensa. Hirviö pakenee tuulimyllyn, mutta hirviötä seurannut väkijoukko tuikkaa rakennuksen tulee. Väkijoukko pakenee, kun Dracula ja hänen morsiantaan Verona, Alera ja Mariska saapuvat paikalle. Vampyyrit surevat hirviön menetystä ja sitä, etteivät voi herättää lapsiaan henkiin.